Niin, Kela Cheese vastaan Rangers 6-0. Aika kiistaton lukema, mutta mitä meidän pakkikalustolla herää ajatuksia? Hyvä peli oli. Miten Aleksi tuumaa? Oliko se hyvä? Hyvä peli oli ja olen tyytyväinen tuohon maalivahti Atte. Lupasi ennen peliä pitää nuolla, Se piti ja meillä oli vähän erilaiset kenttäkoostukset tänään kuin yleensä, niin mun mielestä oli aika raikkaan näköistä. Mitäs te tuumaatte? Hyvin toimi. Kenttä kuin kenttä. Samaa mieltä. Saa tulla koittaa. Joo. Ja sitten sen vielä pitää pohtia, että nyt kun teitä on 2 tässä, niin kenelle te antaisitte Dille? No, kolme leijonaa Roopelle, eli Ropsu Suuroselle. Mä laittaisin kyllä. Tietysti Ate Nollakin on kyllä aika kova. Siinä on 2 hyvää potentiaalista. Mitäs Aleksi? Samaa mieltä. Mut Vahvistuisi ehkä vähän tuohon Ateen suuntaan enemmän. Näistä peleistä tuo nollapeli on aika kova. Se on totta, mutta niin on hattu. Mutta Kyllä totta sekin. Hattu on hattu. Se on kyllä totta. tää on mukava ongelma, että on ollut niin hyvä peli, että ei osaa päättää, että kenelle se antaa. Pistää puoliksi jakaa molemmat. Niin on. Laitetaan splitti joo. Ja Tonottaa dildoa, tonottaa kirjoa. Ja mä kiitän teitä kovasti pelistä ja nyt mennään koppiin kuuntelemaan palauteen ja vähän pesee nivusia, eiks vaan? Näin tehdään. Kiitoksia kovasti. Kiitos.